Jalkaprässi. Loistava liike etureisille, takareisille ja pakaroille. Aloita tarkistamalla säädöt. Säädä selkänoja selkänojan takaanta ja sen jälkeen stopperi, joka määrittää kuinka alas prässi tulee. Lähtöasento. Nosta jalat jalustalle. Paina selkä ja lantio tiukasti penkkiin ja irrota pää selkänojasta. Työnnä prässi ylös ja tarkista vielä jalkojen asento. Suoritustekniikka. Kokeile liikettä ensin ilman painoja. Tuo prässi hallitusti alas ja pidä lantio selkä kiinni penkissä. Sääri liikkuu kokaan nilkan päällä ja polvet aukeavat sivulle. Liike painoilla. Vapauta prässi telineestä, ota happi vatsaan asti ja tuo hallitusti prässi alas ja työnnä ylös. Muista, että et vie polvia lukkoon, vaan pidät ne pehmeinä. Loppuun mulla on sulle muutama tips. Kapea asento käy enemmän etureisiin ja leveä asento käy enemmän takareisiin ja pakaraan. Hyviä treenejä!